Tervetuloa Non Toxic syrjimättömän pelikulttuurin paneeliin. Mä oon Nahla. And I am Shabana. This program is bilingual, where that means that I'll be speaking in English and will attempt to be the voice of the youth, whereas Nahla. Mä taas puhun suomeksi ja mä yritän nostaa keskusteluun kasvattajien, kouluttajien sekä mahdollisesti myös vanhempien näkökulmaa. Panelistit voivat siis vastata haluamallaan kielellä siitä huolimatta, millä kielellä he saavat kysymyksen. Sitten mennään turvallisemman tilan periaatteisiin. Me halutaan painottaa, että joka ikinen teissä on tervetullut juuri sellaisenaan kuin on. Tämä tila on syrjinnästä vapaa alue, niin liveinä kuin tallenteena. Meillä kaikilla on oikeus määritellä itsemme muille. Me emme tee oletuksia toisten identiteeteistä eikä taustoista. Me osallistutaan keskusteluun kunnioittaen kaikkia näkemyksistä, ajatuksista ja identiteeteistä. Jokaisella meistä on velvollisuus puuttua häirintään, syrjintään ja epäasiallisiin kommentteihin. Sitoudumme myös ilmoittamaan niistä järjestäjille. All right. The same thing in English. So we welcome you just the way you are. This is a discrimination-free zone, both online as well as offline. We each have the right to define ourselves. We do not make assumptions about each other's identity or backgrounds. We participate in the discourse and take into account everyone's views, thoughts, and identities. And every one of us is obliged to intervene in situations of harassment, discrimination, and inappropriate comments. We also commit to inform the organizers of such behavior. Nahla, would you like to tell our audience how they could participate in this program? Of course. Eli tosiaan me ollaan Twitchissä ja tuolla toimii kommenttikenttä. Sinne voi laittaa kommenttia, voi laittaa kysymyksiä, voi jälleen jakaa tätä, voi osallistua haluamallaan tavalla. Tapoja on monia. And what is today's program about? Tänään me puhutaan syrjimättömästä pelikulttuurista Priden näkökulmasta. Eli tänään alkavalla viikolla juhlitaan Helsinki Pride 2021. Ja samaisen sivuston mukaan tänä vuonna on Priden moninkertainen merkkivuosi, sillä nyt on kulunut 50 vuotta homouden dekriminalisoinnista, 40 vuotta homouden poistamisesta mielenterveysluokituksesta sekä 30 vuotta Helsinki Pride-yhteisön perustamisesta. Tästä syystä on enemmän kuin tärkeää, että keskustelemme yhdenvertaisuudesta ja oikeudenmukaisuudesta, jonka takia me ollaan täällä tänään. Panelisteissa keskustellaan tänään syrjimättömän pelikulttuurin tärkeydestä ja kuinka pitää sitä yllä. Meillä on vieraana tänään oikeastaan 4 hyvin vaikuttavaa pelialan asiantuntijaa, aina pelikasvattajista Female Gaming Finland ry:n PJ:hin, mediakasvattajia ja kouluttajia sekä mobiilipelejen tuottajia. Mutta annetaan ainakin virtuaalinen lava näille asiantuntijoille, jotta he voivat paremmin itse esitellä itsensä. Absolutely. Welcome to our virtual stage. I guess as a first question, I'm going to ask you guys that please tell us who you are, what do you do, and what should the youth, as well as anybody else among our audience, know about you? The stage is yours. You guys can start at the pace you want. Okay. Stella, go ahead. Joo, mä voin aloittaa. Härkösen Stella on ja on nuoriso-ohjaajana Helsingin kaupungin nuorisopalveluissa pelitoiminnan tiimissä. Eli teen nuorisotyötä digitaalisen pelaamisen parissa, mutta myös lautapelaamista on meillä ja rope. Ja ollaan oltu Non Toxic-hankkeen kanssa samassa yksikössä nyt useampi vuosi. Nyt on jatkokausi ja sitä kautta on tullut ja yhdenvertaisuusasiat tutuksi. Ja Non Toxic-hankkeen sen ensimmäisen vaiheen kanssa aloittiin Gamers Night-toiminta
ja nyt meillä starttaa tyttötoimintaa ja semmoisia töitä teen. Siinä varmaan musta lyhyesti. All right. Susi? Wait a minute. So, moi, mä oon Susi Nouseainen ja mä oon kirjoittaja ja mediakasvattaja ja yhdenvertaisuuden asiantuntija. Mä teen esimerkiksi äidiltä yhdyshenkilökoulutuksia ja semmoista. Ja mä teen väitöskirjaa Jyväskylän yliopistossa pelialan inklusiivisuudesta ja nimenomaan suomalaisesta pelialasta ja yhdenvertaisuuskysymyksien käsittelystä siellä. All right, Felicia. Hello, I'm Felicia or Alicia Pren. These days I work at Next Games as a player experience specialist, so I handle community and things of that nature. Before that I was a mobile game producer. I'm also a board member of We in Games Finland, so we're an organization that advocates for more diversity and inclusion within the Finnish game industry. I'm Pan, I'm non-binary, I'm a radio host on Finest FM, I love music, and I'm here with Tom Nook, who you probably owe money to. All right, thank you so much. That was a well, that was the very quirky intro I was expecting from you. And then, last but not least, Marianne. Moikka, eli mä oon Marianne Määttä ja toimin tosiaan Female Gaming Finland ry:n eli FGFn puheenjohtajana. Ja FGF on kaikenikäisille naisille ja sukupuolivähemmistöihin kuuluville henkilöille perustettu videopeliyhdistys kautta yhteisö, mutta toki myös miehet on tervetulleet toimintaan. Ja muuten mä työskentelen sit School of Gamingillä puheenjohtajana ja opiskelen Jyväskylän yliopistolla sosiaalityöntekijäksi. Yes. Eli kuten sanottu, niin vaikuttavia ihmisiä meillä tänään pelaamassa. No, me ollaan peliareenalla paneelissa mukana. Mä haluaisin kysyä teiltä seuraavaksi pelaamisesta. Mitä pelaaminen merkitsee sinulle? Mitä yleensä pelaat? Ja mikä on oma taustasi pelaamiseen? Ja aloitetaanko vaikka Mariannesta? Joo. Eli mä itse oon pelannut ihan pienestä asti, että mun ensimmäinen konsoli oli Nintendo NES ja siitä asti oon sitten jatkanut tätä pelailua ja nykyään mä pelaan tosi laajasti, että mä pelaan PC:llä, pleikkarilla, Switchillä, puhelimella, kaikilla alustoilla oikeastaan. Ja sitten tietysti nykyään muutenkin sitten nämä työopiskeluasiat pyörii paljolti pelien ympärille, että mua muutenkin kiinnostaa niin kuin pelillisyyden vahvistaminen sote-alalla sit opiskelujen puolesta, että paljon tulee pelien parissa viettyä aikaa. Yes. Sitten olisiko Stella seuraavaksi? Joo, kiitoksia. Joo, itse olen pelannut tämä on 30 vuotta sitten varmaan Commodore 64 on lähdetty liikenteeseen. Ja on tullut vuosien mittaan paljon pelattua, mutta viime vuosina kyllä vähemmän. No Hearthstone ei pelaa nyt ehkä tällä hetkellä eniten, mutta kyllä se pelaamisen merkitys tulee nykyään mulle ihan selkeästi niin kuin työn kautta. Että pelaaminen on tosi siisti juttu ja se kyllä kumpuaa sieltä työstä. Mutta silleen on tullut itsekin pelattua, että ihan riittämiin ja varmasti vielä jatkossakin. Kiitos. Ja Susi. Mulla on nykyään vähän erikseen niin kuin oma pelaaminen ja sit perhepelaaminen. Mulla on kouluikäiset lapset, nuorempikin niistä menee nyt ekaluokalle. Ja heidän kanssa me pelataan Pleikalla esimerkiksi Lego Harry Potteria ja sit Pokemon Go tai tämmöistä niin kuin lasten tai perhepelimeininkiä. Mutta sitten itse mä pelaan nyt tällä hetkellä lähinnä WoWia. Mä menin korona-aikana siihen takaisin, kun mä olin joskus siis mä pelasin sitä ihan alussa, kun se ilmestyi niin tosi paljon joitain vuosia. Ja sitten olin ehkä 10 vuotta pois ja nyt huomasin, että nyt on taas se hetki, kun haluan hillua siellä. Ja nyt mä oon yrittänyt
totutella kaikkiin muutoksiin, mitä siellä pelimaailman sisällä on tapahtunut. Et se on ehkä semmoinen mun peruspeli. Joo, täytyy kyllä kommentoida, että ovi on muuttunut vuosien saatossa itsekin. Vuosi sitten menin sinne takaisin ja katsoin, että se on ihan erilainen. Sitten Felicia, what Hello. Is gaming for you? Well, I've been playing games since the early 90s, so a pretty long time, almost 30 years, which makes me uncomfortable to say out loud. But I started playing because my brother is 10 years older than me, and he was really into LAN parties and all kinds of old school PC gaming back at the time. And then I got my first NES, so Nintendo Entertainment System, in the mid-90s. After that, I got a Nintendo 64, which I played forever, every day, for like many years. And my cousins had a PlayStation, so I played a lot of Tomb Raider with them, for example. I'm like a lifelong Pokemon. Well, like lifelong is an exaggeration, but the entire life of Pokemon, lifelong Pokemon fan. These days, I play a lot of Animal Crossing still, mostly on the Switch. I have a whole bunch of different Switch games. Really excited for Breath of the Wild too. And I've been playing a lot of mobile games since I work in the mobile game industry, so it's really important that I'm up to date on all of the different trends. Been playing a lot of merge games recently, for example, and yeah, I'll play anything. I'm definitely more of a bright colored, casual, hooray gamer instead of a die gamer. But you know, I've played some FPSs in my day too. I'm not totally lame. I like the fact that you guys are so heavily involved in your field. I feel like I'm in the job I do, I try not to do it outside of my job because otherwise I feel like there is information overload. But I like the fact that you guys do this even outside of work. I think you have to. I think you actually have to. I've thought about this a lot, actually, now that I'm at my current role at Next Games, because I love my job. I love my job so much. And I play our games like every day because I have to for work. But I can't imagine working in the game industry and then going home and not playing games, if that makes any sense. Because when I think about how do I unwind, well, I unwind on many levels, but one of them is playing games. You know, how do I become better at my job? Well, I become better at my job by expanding my knowledge and by constantly playing new things and, you know, making sure that I'm aware of what's going on, especially working in mobile. You know, the industry is changing all the time. So I don't personally believe that you can work in mobile games, but not also constantly be playing and experimenting with mobile games, because your knowledge and your point of reference will eventually be out of date if you're not constantly staying up. It's a lot like the music industry or hockey or anything else. You know, things are always changing. And if you don't pay attention for a couple of months, you're out of the loop, really. Yeah, that I guess makes sense. And it's a good, that's a good comment, because we can continue from there and I can ask my next question, which is, how do you guys define a gaming culture? Who sets the rules? What makes a gaming culture, basically? Anybody who is willing to start? Me. I decided everyone is a gamer. If you play a video game, you're a gamer. The end. Next question. No, but seriously, how do we know what is a gaming culture? Like, if you guys want to define it for me. Susi, go ahead. Joo, sorry, mä vaan tälle, että kun mä saan puhua. Siis mä mietin, kun mä näin tuon kysymyksen, että pelikulttuuri on niin monia, niin siitä on kävi jotenkin turhauttaa mua, että siitä tulee semmoinen, että pitäisi määritellä joku muita oikeampi pelikulttuuri tai pelaajakulttuuri, ja sitten muut on jotain vähän sivukulttuureja. Mutta kun mä ainakin ajattelen, että on tosi, tosi monia erilaisia kulttuureja niin kuin pelien sisällä ja pelaajien sisällä, että ei yhtä semmoista oikeaa. So there are no set rules, there are no specific things that you have to do this in order to be part of this culture. Did I understand correctly? Stella, go ahead. Niin, mä ajattelen, että sitä me ollaan täällä just tekemässä, että me ollaan sanomassa, että se pelikulttuuri on tosi laaja ja se voi olla niin kuin monenlaista pelaamista, erilaisia pelaajia, ja just sitä vastaan tässä taistellaan, että se ei todellakaan ole jotain tietynlaista. Good to hear. That's cheers to not having very rigid rules.
Nahla, we cannot hear you. Yes. Anteeksi, mulla jäi mutelle. Mitä jatketaan tästä pelikulttuurista edelleen. Ja mä en ajatellut jakaa teille puheenvuoroja, että saatte nyt ikään kuin keskustella keskenänne ja vähän päällekkäinkin saa ehkä mennä, jos siltä tuntuu. Mutta jatkajana pelikulttuurille, mitä sinulle merkitsee syrjimätön pelikulttuuri? Would you like a corporate answer to that question? Because I'm here with the rainbow capitalism today. Go for it. The idea, from my side at least, is that it's about having community managers and, you know, PX people and player support people within the official gaming channels. So if you think about, you know, a game like, I don't know, League of Legends, for example, that has a reputation for being a bit rowdy and for not having a good culture and for not having a welcoming community, I really put it down to, number one, the most active and loudest players, and number two, especially, you know, the company themselves. When you have a player community, when you make a game, it's, in my opinion, a reflection and a statement of the company itself, you know? And when the game team or the company or the support team sits down, you know, they have to think, what kind of environment are we trying to foster? What kind of people are we trying to reach, you know, with our game? Who do we want playing? And okay, when someone comes to our Discord server or our forum or our subreddit, how do we want them to feel? What kind of you know, environment do we want? Do we want a place where newbie players or players from marginalized backgrounds feel super uncomfortable and don't want to engage in conversation and don't want to play? Or do we want a place where anyone, no matter who they are, where they're from, no matter their gender or sexuality, can come and have a good time, play together, and, you know, be who they are, their most authentic selves, without having to worry about anything else? And at least from my perspective, this is what I strive for. You know, to create environments and be a part of environments where, you know, we have strict rules about, you know, discrimination, we have strict rules about hate speech, we have strict rules about making sure that things are accessible, for example. And you know, I, as a non-binary person and a member of the gays trademark, feel very strongly that, like, we have to start having these kind of more difficult discussions within our game teams about, you know, before we even release games, about how do we want to handle these kind of things, and how do we ensure that, you know, everybody is welcome, and how do we remember that, you know, over 50% of gamers, for example, are not straight male 15-year-old boys, but that gamers come in all sizes and colors and demographics, and that we have to remember that regardless of the game that we make, anyone might pick it up. So it's important that we approach it from that side. And I've been talking for like 3 minutes, so I'm gonna shut up now. No, mutta ihan asia sieltä kuitenkin tuli. Mitenkäs muut? Näinkö mä, Susi, sulla käden ylhäällä äsken? Mä pidin vaan peukkuun pystyssä, että halusin kompata. Okei. Okay. Joo. Ole hyvä. Niin, mä ihan ollaan samoilla linjoilla. Ehkä niin kun, jos ajattelee niin kun Gamers Nightia, mikä meillä on toiminta, niin kyllä se on niin kun se idea se, että jokainen voi olla oma itsensä, eli just semmoisia, ja keskitytään siihen pelaamiseen. Tavallaan voi niin kun, että se fokus on siinä pelaamisessa, ei tarvitse miettiä mitään muuta kuin sitä pelaamista ja nauttia siitä pelaamisesta. Ja no, kyllä me tiedetään kaikki, että sitten, kun voi olla oma itsensä, niin sitten on kaikista kivointa. Mutta tämmöisen ajattelen, että fokus on 100% siinä pelaamisessa vaan, eikä missään muussa. And I think that's the way it's supposed to be, so I guess the next part, or the thing that I'm going to ask, like, how do you go about creating that kind of an environment where it's a safer gaming community? How do you go create that kind of a community where people can just come and focus on the playing and do not feel singled out or anything like that? And if you would like to get a little bit more personal and tell us, how have you created a safer gaming community for yourself, around the people you know or you work with? I would really love to know about that.
step one is diversity in the team is all I'm gonna say, and then I'll, well, Susie can go first, and then I'll keep talking because I think. Joo, tämä ei ole ehkä se, mitä kuka haluaa kuulla Pride-viikolla, mutta mä ainakin olen kaapissa siitä, että mä oon trans. Ja se on niin kuin verkkopeleissä, mä oon kokenut tosi tärkeäksi sen, että pystyy pitämään kaappia yllä ja olemaan kaapissa silloin, kun haluaa, mikä niin kuin kertoo siitä peliympäristöstä tai pelikulttuureista. Että se on, että oletus siitä, että jos mä sanon, että mä oon transtaustainen mies, niin todennäköisesti mä en saa käyttää mun skillsejä ja paukkuja siinä pelaamiseen, vaan mä joudun tekemään jotain oheissälää, kun tää tulee ilmi, ja sit mun pelifiilikset menee ja mun pelaaminen huononee. Mut toi kaappi on niin kun yksi semmoinen, millä mä teen turvaa, ja jotenkin mä ehkä halusin nostaa sen esiin just sen takia, että se on myös semmoinen olemassa oleva asia, mitä mun mielestä pitäisi saada itse päättää, että milloin sitä availee ja milloin ei. Sorry, tämä oli jotenkin hirveän negatiivinen, mutta... No, it wasn't. It wasn't. It's important because I feel the same way about being blind. You know, I don't want to always discuss the fact that I'm blind when I'm playing games because I don't... First of all, I don't think anyone is entitled to that information. But second of all, I think if people knew, then they would start judging me differently in online settings than how they already do. Of course, like... The judgment and the toxicity happens no matter what, but I get it. Games for a lot of us from different backgrounds they're a safety net. But I think that kind of leads into what I was saying before when I so rudely interrupted my colleague here, was that, you know, when you have a game and you're making a game, you need to ensure that the people in charge of especially community and especially marketing and these sort of very player-centric and player-adjacent kind of roles, that there's diversity in that team. Because if you don't have diversity in that team, then you're going to overlook quite a lot of things that, you know, people from diverse backgrounds would have realized. And I think, especially in Finland, we're doing such a good job. I only want to be positive today. Usually I'm doom and gloom, but it's Pride Week. I think in Finland we've come a long way, especially compared to when I joined the game industry even 4 years ago. No, wait, what year is it? Almost 6 years ago. Oh my God. Oh, we've come a long way. In you know, increasing diversity, not just of gender, because too often I think in Finland diversity to a lot of people just means more women, but that's not the case. I think we've done a really good job of starting to acknowledge the need for more people from, you know, LGBTQIA backgrounds, different, you know, ethnicities and so on. Like, that's how you make a safe community, when you understand that there are other people out there beyond just people who look and are just like you. And when you have those different ideas on your team, you're able to kind of see problems before they even arise and lay the foundation for something that's safe and open and diverse, if that makes any sense. Go ahead, Marian. Joo, mulle tulee itselle ehkä just silleen enemmän tapahtumien järjestämisen näkökulmasta tämä kans mieleen, että jos vaikka pidetään nuorille jotain pelitapahtumia, niin sitten voidaan miettiä sitäkin, että miten siellä niin kuin on tavallaan ok puhuu, että ok, että kaikki on siellä vaikka let's go boys, vai sitten, että niin kuin kiinnitetäänkö huomioon siihen, että se olisi oikeasti moninaista se puhetyylikin ja muuta. Ja sitten mä kans itse tuosta, mitä Susi sanoi, että mäkään en ikinä halua omaa nimimerkkiä laittaa, että mä oon naispelaaja. Tai sitten muutenkaan niin kun mennä voice chattiin, kun sitten sieltä saattaa heti tulla sitä, että oh, it's a woman, we have a woman in our team. Ja sitten, että se on mun mielestä vähän hankala asia, että kun itse mä tykkään pelaa just tosi paljon tommosia tiimipohjaisia FPS-pelejä, missä on sitten tietysti olisi tosi tärkeää se kommunikointi ja callsit, että tuleeko joku selästä, mitä tehdään, mutta sitten, että kun ei sinne voi se aina viitti mennä. Ja tämä on tosi yleinen ongelma muillakin niin kun naispelaajille ja muutenkin sukupuolivähemmistöihin kuuluvilla henkilöillä naisten lisäksi. Voinko mä jatkaa tuosta? Joo, joo, niin siis nimenomaan tuo mikki-asia. Siis itsekin niin välttelen sitä. Mulla on nyt, mulla on ollut astma tässä on pari vuotta, niin mun ääni on nyt madaltunut, niin nyt se on niin kuin, nyt musta ei välttämättä huomaa niin kuin erota, niin nyt se on vähän niin kuin mun etu, että huomaa, että ei tule semmoista kuittailua peleissä, mutta on se jäätävää, että siihen pitää, niin kuin, se pitää ottaa huomioon. Ja nyt kun mä teen
opinnäytetyötä ja siinä tuli, mä en ole tiennyt, että on tämmöisiä siis on semmoisia laitteita, jotka muuttaa sun ääntä. Ja musta se kertoo jotenkin siitä, miten kurja tilanne se on, että mä ajattelen niin kuin mielessäni, että onpa hyvä, että on tuommoisia laitteita ja vitsi, jos ne kehittyisi, niin sitten jengi voisi pelaa. Ja sitten kuitenkin tajuu itsekin, että niin kuin aivan järkyttävä, että joutuisi ajattelemaan tuommoista. Yeah, I can actually relate to that. I've been told when I have used the mic that you don't have a girly voice. So I can actually get away with playing with the boys. But it always feels really horrible because I have to like even further down, like lower my voice and make it sound like as masculine as possible so that it feels acceptable. So yeah, that is true. I never thought of it that way. Oh, I just do the opposite. I go as high as possible. Like I, no, really. Like I have, when I was younger, I think I cared more about that. I was like really bothered if somebody came in and was just like blatantly making sexist comments before I was, you know, out as non-binary and all these things. But now I'm just like, you know what? Bring it on. And I'll just talk higher and I'll just let him go. Like it's funny to me. It's funny to me. Like I've gone beyond the point where it can hurt, if that makes any sense. Now I just kind of ride the wave. I think it's funny. I laugh it off. But not everyone can. I get it. I shall try that tactic next time. Just try raising my voice as high as possible. Yeah. Actually, kun tästä puhuttiin, niin mulla kävi mielessä kans se, että välillä kun tulee sit näitä syrjiviä kommentteja, jos niihin puuttuu jollain tavalla, niin mä oon kans huomannut, että silloin vaikka nyt mä en yleistä, mä en halua sanoa, että kaikissa peleissä, mutta joskus kun se ilmapiiri, jos se on toksinen, niin sitten siihen ei välttämättä ikään kuin nähdä sitä niin kuin koko kuvaa, vaan sitten niin kuin oletetaan, että okei, sä nyt lähdet puolustamaan tätä, jolloin sinä olet silloin, jolloin myös sit syrjitään sitä henkilöä, joka niin kuin lähtee, joka on kans niin kuin vähän vaikeaa. Mutta tästä jatkokysymyksenä, nyt kun ollaan pikkusen avattu tätä Pandoran lipasta, koetteko, että pelimaailmassa nyt Susilta hyvin kuulleena, kaikki pelimaailma ei ole sitä samaa kulttuuria, mutta koetteko, että joissain pelimaailmoissa pidetään yllä sellaista gatekeeping-kulttuuria yllä, että kaikkia ei kukkoon? Tähän voi vastata hyvin lyhyesti, on tai ei. Mulla on jatkokysymys. Haluan selittää vähän tuota käsitettä. Siis gatekeeping, eli vähän niin kuin, että pidetään ikään kuin, portteja ja katsotaan, että niin kuin, kuka sä oot, mitä sukupuolta, mitä niin kuin, muuta tällaista. Mitä? It's like when someone says, I was going to say, it's like when someone says, oh, you like Pokemon, name every Pokemon that has ever been named, all 850, yeah. Otherwise you're not a real fan. It's like that. Something like that. Yeah. Niin kun, se, mikä mulla kanssa kävi mielessä, oli se, että niin kun, mitä itse olen kokenut, niin rotusyrjintää. Mä en toki osaa muista välttämättä sanoa, mutta itse olen kokenut rotusyrjintää. Jos tulee esille, että mä oonkin ruskea ihminen tai jotain muuta, niin sitten se saatetaan niin kun alkaa sulkea ulkopuolelle. Niin koetteko, että tämän tyyppistä gatekeeping-kulttuuria olisi? Siellä on Marianne. Mulla on semmoinen fiilis, on kyllä, ja mä tarkoitan sitä, niin kuin, että se ei välttämättä ole aina kuitenkaan semmoista tietosta, että tarkoituksella pidetään, mutta että just noi tavat, millä puhutaan, että tavallaan tuodaan just esille sitä normipelaajaprofiiliä, että se on nuori mies, se normipelaajaprofiili, ja tavallaan kaikki siitä poikkeavat ei olisi niin kuin OK-pelaajia, ja sitten tavallaan viljellään yleisesti tuommoista, että niin kun esim. Just naiset, vaikka ei osaa pelata videopelejä ja näin, niin sitten siitä helposti, kun sitä niin kun tarpeeksi paljon kuulee, niin sitten alkaa ajattelemaan niin itse. Ja sitten tästä on just tutkimuksiakin, että naiset ei esim. Yleensä ole sen huonompia pelaan kuin miehet, mutta sitten he niin kun vähättelee pelitaitoja enemmän miehet. Mä itse asiassa muistelen, mä en ole varma, kuka pelitutkija se oli. Saat olla Maria Ruotsalainen tai Tanja Välisalo tai joku niin kuin,
joku sellainen vähän humanistipuolelta oleva pelitutkija puhuu siitä, että naisten oletetaan pelaavan niin kuin healer-hahmoja, eli parantajahahmoja yleensä peleissä, eikä semmoisia niin kuin aktiivista roolia ottavia. Niin se oli mun mielestä myös jännä semmoinen vähän tosielämän roolituksen siirtyminen myös ihan fiktiiviseen fantasiamaailmaan, että naiset varmaan haluavat hoivata sitten siellä peleissäkin. I have a weird experience with this because before I was active with games, I was really active with punk rock and hardcore and DIY. So I would say gatekeeping exists everywhere in every situation where women and non-binary people are depicted as the minority and men are depicted as the majority. There's always going to be, you know, gatekeeping, especially if you wear like a certain band's t-shirt or a certain game's t-shirt and someone happens to see you on the street. I've had so many times in my life, whether it's a band shirt or a game shirt, somebody comes up to me and says, do you really like that band? And it's like, no, I just like spending 20 euros for fun because it's fun. Like, what do you want me to answer that question? But like, it definitely happens, but I don't think it's exclusive to games. And I think it happens a lot in spaces that tend to attract people who are maybe a bit more misfits or introverts. And I'm not excusing the behavior, but I think there is sort of like a psychological reason for why the gatekeeping happens. And I think it's a lot of sort of fear that others are going to come and change something, which I think is not founded. But I think it strikes at the heart that a lot of people are just scared of feeling marginalized. And it's not always a founded fear, but it is a fear. Onko sulla Stella vielä? Niin, joo, mä nostan tuohon vielä niin kuin hyviä esimerkkejä. Mä nostan vielä niin kuin, yleisesti kilpailullisuus on yleensä, ajatellaan, että se on vähän semmoinen miesten poikien juttu. Ja sitten toinen tekniikka on vähän myös semmoinen miesten juttu historiallisesti, stereotyyppisesti. Niin noin kaksi myös niin kuin puskee tavallaan sitä pelaamista ja tekee siitä vähän ehkä sitä semmoista niin kuin ilmiö siihen, että se olisi vain niin kuin miesten juttu. Itse asiassa, Susi, mulla on jatkokysymys. Pidä mielessä, mikä sulla on. Mulla on jatkokysymys, ja tämä on yleisöltä tullut kysymys. Mistä luulette, että gatekeeping-kulttuuri kaikessa mediassa johtuu, ja miksi se varsinkin digitaaliseen pelien parissa on vahvassa roolissa, vertaa esimerkiksi musiikkiin, jonka Felicia äsken nosti esimerkkinä? Susi. Varmaan osittain niin kuin historiasta ja jotenkin semmoinen moninaisuuteen liittyvä identiteettityö on varmaan jotenkin vähän kesken. Tai että jos me ollaan useampi 10 vuotta tehty pelejä niin kuin kohderyhmälle X, niin sit se on ehkä kesken sen hahmottaminen, että täällä on aika monta muutakin erilaista ihmistä, eikä vain näitä yhdenlaisia ihmisiä, mutta mä olin tuo aiempaa vielä pikakommentoimassa, kun puhuttiin tämmöisistä vähän marginaalikulttuurista ja alakulttuureista, että toisaalta sitten mä palaisin siihen, että pelikulttuuri on ihan sikamonia, että esimerkiksi kun mä olin tota transprosessissa ja on ollut niin kuin selkeästi vähemmistöihminen porukoissa, niin toisaalta mulla on ollut kaikista niin kuin helpointa ja luontevinta olla semmoisissa nörttiporukoissa ja vaikka niin kuin pelaajien tai roolipelaajien tai larppaajien kanssa. Sitten taas mä luulen, että se liittyy jotenkin semmoiseen harrastukseen, missä hypätään toisen saappaisiin ja samaistutaan hahmoihin ja näin edelleen, en tiedä. Mut sitten samalla se, kun pelikulttuureissa on semmoisia tosi toksisia paikkoja, niin samalla sitten on tosi semmoisia lunkeja paikkoja myös, niin se on tosi jännä. Joo, komppaan tuota Susin kommenttia ja just semmoista, mä oon niin itse nuorisotyössä ollut 20 vuotta, niin ehdottomasti niin kuin pelikulttuurin parissa on löytänyt, tai on niin kuin havainnut eniten semmoista, että uskalletaan esimerkiksi niitä normeja rikkoa ja uskalletaan olla niin kuin erilaisia. Et siinä mielessä, siksi mä ehkä niin kuin rakastankin sitä pelikulttuuria ja nuorisotyötä pelikulttuurissa, että se on kyllä se toinen, niin kuin, toinen puoli siellä. Does anybody else want to add? All right, we can move on from that.
since today is the beginning of the first day of Pride Week, I figured I should ask, or I definitely want to know the answer to this, is that what does the motto of Helsinki Pride, Pride in Progress, what does it mean from a gaming culture, from a gaming culture or a gaming perspective? Anybody can chip in, start, chime in. Was that a difficult question? No, mä ainakin ajattelisin ton sillain, että musta on tosi tärkeää, että näistä asioista puhutaan ja nostetaan näitä esille, koska näissä asioissa on päästy eteenpäin, mutta et vielä on hyvin paljon myös tehtävää. Ja mun mielestä niitä täytyy nostaa niin kauan esille, kun sitä tehtävää ei vielä ole. Ja me saadaan se moninainen ja turvallinen pelikulttuuri ja muutenkin ympäristö kaikille, oli ne sitten rodultaan, sukupuoleltaan, minkälaisia tahansa. I think from the game maker perspective, it just is a good reminder to employ more people from LGBTQIA backgrounds, because that's the way we make change within our companies, and that's the way that we make better products and more inclusive products, is by making sure that we have more people from different backgrounds on our teams, and also making sure that we, you know, not only hiring people from those backgrounds, but also ensuring that we continue to have discussions, we continue to train and educate our coworkers to create and foster safe working environments as well, that we ensure that the experts that we are hiring, if they're external, are actually people from this background and not, you know, an expert somewhere who has not had to live through the experiences of being part of this community, and that we're actually, you know, involving these voices and not just studying them from afar, but actually involving them. You know, I'm super happy where I currently am at Next to be able to be able to be, why did I say that twice? To be able to be as open as I am about my gender and about my sexual orientation and all of these things. And I think to me that is progress. And I think we're slowly getting there. We're getting beyond in Finland just making your Facebook profile picture a rainbow version of your logo and calling it a day. You know, we're actually starting to understand the deeper issues that come with pride and actually starting to acknowledge that pride was not always a happy-go-lucky, you know, parade and everything. It started literally as a riot. So I think it's important, and I think it's fantastic, and I think we're doing really good work. And I think the definition of progress is to keep progressing. Joo, ja mä mietin tuon perään vielä sitä, että pride, vaikka pride tarkoittaa ylpeyttä, niin mä ajattelin sitä aika paljon myös niin kuin häpeästä kieltäytymisenä tai semmoisena hiljentymisestä tai vaikenemisesta kieltäytymisenä, mikä tarkoittaa niin kuin sitä, että on vaan parhaimmillaan. Ja mä kelasin sitä, että meillä varmaan on jotain tähän häpeään liittyvää niin kuin semmoista tunne lukkoisuutta, tai en mä tiedä mitä se on, mutta suomalaisessa kulttuurissa, että meillä tulee tosi paljon niin kuin tasa-arvosta puhuttaessa syyllisyyttä ja semmoista niin kuin, nyt tein väärin, tulee kertomaan minulle, miten saan tehdä, tai et en saa sanoa enää mitään, jos en tee tasan oikealla tavalla jotain yhdenvertaisuusasiaa, että semmoinen luonteva keskustelu on jotenkin vielä semmoisessa rakennusvaiheessa, että kuinka kommunikoida ihmisten moninaisuudesta ja inklusiivisuudesta ilman, että se on jotenkin emotionaalisesti ihan järkyttävän raskasta, tai että se tunnetyö valuu just naisille ja vähemmistöihin kuuluville ihmisille. Niin ehkä semmoista progressiota tai kehittymistä siinä keskustelun luontevuudessa voi tulla paljonkin vielä. I absolutely agree that when it comes to progress and talking about the difficult topics, Finland has come a long way in the past 20 years that I've been here. So here's hoping that 20 years from now, we have a completely different outlook. But I guess my next question to you guys is that what should be done now that's 10 to 20 years down the road, when we meet again, we're not discussing the toxicity of the community as we are right now. What are some concrete actions that we should take the next 10 to 20 years?
No mä voin vaikka aloittaa. No mun mielestä, siis suuri osa pelaajista, ihan siis mä uskon, että enemmistö on niin kuin, ei, tai halua, että on kaikilla kiva ja on valmiit kyllä niin kuin toimimaan oikein ja tekee töitä sen eteen. Jos kaikki kertoisi näistä asiasta omaa mielipiteensä selkeästi ja reippaasti jokainen pelaaja, niin mä uskon, että se olisi, tämä asia olisi aika taputeltu. Enemmistön ääni olisi, tulisi esiin. Et varsinkin niin kuin ne miehet, valkoiset miehet, jotka vähiten, niin kuin, tai jotka monet ei saa ollenkaan osakseen mitään syrjintää, niin kovempi ja paljon arvoa enemmän sanoihin sitten sen hölmöilyn niin kuin tuomitsemista. Et sitä mun mielestä tarvitaan. That's a really good suggestion. Nahla, you had a more personal, maybe slightly more personal question, right? Next, in regards to this topic. Joo. Tuohon edelliseen viitaten, niin kertoisitteko jonkin kokemuksen tai hyvän esimerkin tapahtumasta tai pelistä tai muusta jostain, jossa yhdenvertaisuuden toteutumista on edistetty teidän omassa mielestänne onnistuneesti, josta olisi malli esimerkiksi tulevaisuuteen, eli edelleen katseena. Onko kokemuksia? Tulen tänne ja vien tilan, koska tuli mieleen lapset. Ja siis mä huomaan mun omaan lapsuuteen tai nuoruuteen tosi selkeän eron pelihahmojen representaatioissa, eli kuvauksessa ja mekaniikassa siinä, että mitä sukupuolta olevat hahmot voi olla hyviä. Esimerkiksi mä pelaan lasten kanssa vaikka ihan siis Brawl Starsia, ja mä huomasin jossain vaiheessa siinä, että siinä on tosi iso ero siihen, että kun mä olin nuori tai joku varhaisteini, niin pelissä saattoi olla joku naishahmo, jolla pystyy pelaamaan, mutta sitten silloin vähän joku huonompi jousi pystyy, että sitten jos sä oikeasti haluat voittaa, niin ei sillä naisella nyt oikeasti kannata pelata. Mutta mä koen, että tuossa on tapahtunut ihan tosi, tosi iso muutos, niin kun, että onko vaikka naishahmot pelimekaniikaltaan semmoisia, että niillä voi voittaa, jos mä vertaan siihen niihin peleihin, mitä mun lapset pelaa. Ei tietenkään koske kaikkia pelejä, mutta just tommoset peruspelit. No mä jatkan esimerkin vähän erilaisen tuohon aikaisempaan kommenttiin, että mun mielestä on ollut tosi siistiä tänä talvena nyt, kun on varsinkin vielä Twitterissä, kun on tullut esiin näitä niin kuin tosi epäasiallista käytöstä ja puhetta naispelaajia kohtaan, on varmaan suurimmalle osalle nämä tutut, nämä pätkät, niin suomalainen niin kuin e-sport-skene ja siellä monet niin on todella siis tosi pitkiä Twitter-ketjuja, missä järjestelmällisesti käytiin tuomitsessa käytös ja otettiin kantaa ja siis todella tiukasti ja niin kuin tuotiin tavallaan esiin sitä, että se ei niin kuin vaan ole ok ja tämmöisten ei kuulus olla. Niin se on ollut mun mielestä semmoinen iso muutos, mitä on niin kuin Suomessa tapahtunut ja toivottavasti maailman laajemmin. En seuraa niin laajasti, että tuommoista lisää. Yeah, I think what people often forget is that if someone is homophobic or transphobic or racist in a game, there's like a really good chance that they're also behaving that way outside of the game. So I think one good thing I've seen like in general is that we have more discussions in Finland now than ever in the mainstream and on social media, even outside of gaming culture, about what is homophobia, what is transphobia, what is racism, what are these things that happen and exist and affect people. And because we're having these discussions and people are becoming more educated, when the general population is more educated and more aware of how to behave better and you know why something is hurtful, why something is bad, you know, why has this particular movie not aged well, why has this character not aged well, we're having these discussions in the mainstream outside of Discord, and when people learn, they take that knowledge with them and they take that behavior with them into other places. So for me, I think it's not necessarily an individual example, but more of just
the general societal shift. I'm really happy with how Gen Z has been able to kind of come to terms with the mistakes that we millennials have made and the older generations have made, and try to build the future to be, you know, more inclusive. I think that's really important. And I hope you all keep doing that. And please ignore the men of my age who are really upset that they allegedly can't enjoy things anymore, because maybe they shouldn't have been enjoying them in the first place. Well, I guess we can continue along this theme, and I can ask you guys that, what do you think? Can the gaming scene be used to tackle human rights issues like the LGBTQ rights and other similar matters that we normally maybe on a society level don't normally want to talk about it, or it's a bit painful or something? Can the gaming scene really be used to talk about these hard topics? I'm going to answer your question with an anecdote. Yesterday, a dog that was the real life example for a dog in Fallout 4 passed away, and my entire Facebook feed since yesterday has been nothing but people being really upset about a dog they've never met before. I think that says a lot about how, when people can attach a real life thing to a character, how they start to care. And I'm not going to explain any further than that. I think you guys know what I, or you all know what I mean here. Yes. Great example. Ja ehkä näin niin kuin nuoriso-ohjaajana, että siis se on tosi hyvä niin kuin pelaamisen kautta ja pelikulttuurin kautta niin kuin nuorten kanssa käsitellä näitä asioita, koska pelaaminen on niin tärkeää ja ne on tuttu juttu. Että mä oon niin kuin ehdottomasti sitä mieltä, että en mä tiedä, onko parempaa niin kuin näin niin kuin omasta nuoriso-ohjaajan näkökulmasta niin parempaa tapaa käsitellä näitä asioita. Ja sitten jotenkin nuoret saa niistä tosi helposti koppia ja haluaa kyllä niin kuin edistää niin kuin yhdenvertaisuutta ja näin, että paljon on tullut nuorisotyössä tehtyä erilaisia asioita, niin missään pelitoimessa on jotenkin kaikista luontevinta ja voisi sanoa helpointa tavallaan niitä asioita eteenpäin vieminen yhdessä nuorten kanssa. Mä voisin tähän kanssa lisää, että itse sain just viime viikolla töissä hirveän hyvät keskustelut lasten kanssa aikaiseksi rasismista, kun Overwatchissa ne omnikit, eli ne robotit, kokee rasismia. yksi lapsi nosti sen esiin, ja sitten me keskusteltiin oikein elämän rasismista tosi kauan. Et tosi otollisia keskusteluja on kyllä mahdollista käydä. Ihanaa, miten robotit kokee rasismia, ja siitä päästään kasvatuksellisesti tähän oikeaan maailmaan. Mä haluaisin kysyä teiltä seuraavaksi, että mitä keinoja pelikasvattajilla on vaikuttaa peliyhteisön turvallisuuteen ja yhdenvertaisuuteen edistämiseen pelikulttuurin kautta? Really, really, really good Discord server rules. And the ability to use the ban hammer. It goes surprisingly far. I know that's not the answer you wanted, but that's the answer you're getting for now. Miksei? Mun mielestä on hyvä. Ja mä oon siis nuoriso-ohjaajana etenkin nyt nuorisotyön kautta, niin pitää puuttua tiukasti kaikkeen ja jokaiseen asiaan ja heti olla valmis keskustelemaan ja itse ainakin, että sitten vasta kun näistä, niin kuin viime vuosina, kun yhdenvertaisuusasioissa on niin kuin oma osaaminen kehittynyt, niin myös niistä asioista puhuminenkin on muuttunut ja osaa niin kuin ammattitaitoa enemmän, niin pitää vain jaksaa perustella sanoa ja olla tiukka. Niin kyllä se toimii. Joo, siis kyllä mä kannatan myös tuommoista niin kuin selkeyttä säännöissä, että tietää että mitkä säännöt ja rajat on, ja sitten jos niitä rikkoo, niin selkeys, että mitä silloin tapahtuu. Ja sitten ehkä joku,
ja niin kuin riippuen tilanteesta tai kontekstista, niin myös omistajuus niihin sääntöihin, että jos me ollaan sovittu nämä yhdessä ja tiedetään, mitä varten nämä on sovittu, esimerkiksi että me pystytään joukkueena pelaamaan ja menestymään, niin silloin me halutaan paljon todennäköisemmin kanssa pitää niistä kiinni, ja sitten jonkun valmentajan tai nuoriso-ohjaajan ei tarvitse olla se bad cop, joka tulee metsästämään sääntörikkoja. Okay, so that was for our adults. What about our youth? What are some of the ways young players can impact the safety of the gaming community or then promote equality through the gaming culture? Show up and be yourself. And don't be afraid to be yourself. And don't be afraid to hide parts of yourself that you're not ready to share, but set your own boundaries. And you know, if you see something that you know is wrong, that you know in your heart is wrong, then say something. Because it's going to haunt you later in life. I can tell you from experience, if you experience something and you see something that you know is wrong and you don't see anything about it, you're going to be 30 years old, it's going to be 3 a.m., you're going to have a hard time falling asleep because your brain is like, hey, remember that one time in 2007 where you could have said this but you didn't? I mean, yeah, like, you don't want to be me, is all I'm saying. Completely relatable. Marianne, go ahead. Joo, mun mielestä kans tosi tärkeetä on toi, että uskallettaisiin puuttua, jos vaikka niin kun pelataan jotain ja siellä voisi chatissa huomata, että jotain kiusataan, oli nyt mistä syystä tahansa, niin se aina tuo niin kun paremman fiiliksen sille, kuka on sen kiusaamisen kohteena, jos muut sitten nousee, että hei, et sä voi käyttäytyä noin, tuo tosi tyhmää. Ja sitten tulee semmoinen fiilis, että se ei ole vuolee yksin siinä tilanteessa. Joo, mä ehkä vaan komppaan näitä, koska nois tuli niin fiksu juttu. Absolutely. Yes. Hei, otetaanko yksi yleisökysymys tähän väliin? Mulla on vähän haasteellisempi yleisökysymys. Niin haasteellinen, että mä en osaisi tähän vastata, mutta täällä kysytään, että miten tositapahtumiin perustuva peli voi olla yhtä aikaa historiallisesti tarkka, mutta samalla yhdenvertainen nykypäivän pelaajia kohtaan. Miten esimerkiksi transihmiset voivat kokea yhdenvertaisuutta pelihahmojen tai tarinan osalta peleissä, jotka perustuvat valkoisen heteromiehen sotiin? Tämä on oikeasti I didn't quite understand the question. If someone could like translate that a little bit, this is really embarrassing. That would be really helpful because that was a lot of words. Mä haluan kohta sanoa jotain, mutta haluatko joku translatea tätä englanniksi? Shabana. You might seem to get my way. Do you need the It's difficult also in Finnish, so it is a difficult question because it's talking. Okay, so let me translate it. How can a game that's based on reality or a real story be historically factual, but at the same time treat the players of today equally? For example, how can a trans person feel a sense of equality when it comes to the gaming characters or the story, when the game is based on white cis hetero men wars. Okay, I'll let Susie answer this, and then I'll share some thoughts. Hey, yes, thanks. Joo, siis mulla tulee tosta mieleen heti ekana, että lopetetaan keskustelu, että mikä on väärin ja mikä oikein, koska toi on niin kontekstisidonnaista, että mikä sen pelin, jos mä tekisin vaikka peliä, se on transhahmo nyt, niin mikä on sen genre, mistä se kertoisi ja mitä siinä niin kun oikeasti käsiteltäisiin, mutta se on ehkä yksi asia. Mä oon siis syksyllä itse asiassa vetämässä kaksikin semmoista koulutusta
missä puhutaan moninaisuuden käsikirjoittamisesta, että moi, jos jotain kiinnostaa bondailla semmoisista, niin ottakaa yhteyttä. Mut esimerkiksi sitä voi miettiä, jos kirjoittaisi nyt transhahmoa, että kertooko se tarina siitä hahmosta sen näkökulmasta vai kertooko se todellisuudessa sen katsojan, joka ei itse ole trans, niin suhtautumisesta tähän transhahmoon. Sama jos mä kirjoittaisin vaikka jostain vähemmistöstä, mitä mä en itse ole, niin päätyisinkö mä kirjoittamaan niin kuin jonkun oman suhtautumispeilaamisen siihen vähemmistöön, vai kirjoittaisinko mä oikeasti niin kuin kokonaisen hahmon, jolla on joku ominaisuus. Ja, exactly. Joo. You took the words out of my mouth. Like, I don't want, if I think about it from the blind perspective, I don't want blind characters in games for the sake of there being a blind character, because then it's gonna suck, because there's like a 90% chance that this person that's writing the blind character is not blind. So they're writing them based on stereotypes, they're writing it based on how they assume that blind people act and behave. And I don't only play games where there are blind non-binary characters, because if that would be a case, I would have literally never played a video game in my entire life. So, like, not everything and every character has to be a direct representation of the marginalized group of which I'm a part. I do want to see more representation, and I do want to see good representation, but I'd rather no representation than bad representation, because that actually does more harm. And in terms of things like historical context, oftentimes this question is used by people, and I'm not accusing the person who asked it of this, so please don't take this the wrong way, I'm not attacking anybody, but oftentimes the question of historical context is used by certain groups of people to find reasons to not include people, because they say, oh, well, I'm going to write this story about, you know, I don't know, some place in the 1750s where we know there were no people who were not straight or white, which, first of all, we don't know that. But second of all, like, why do you, not you who asked this, but I always wonder, like, why do people feel the need to always kind of play devil's advocate with questions like this? It does kind of always to me seem like it's inferring something more than what it is. But I'll just say that I think history is more complicated than what we realize. And I think you will find that in history, there are people from more diverse backgrounds than what we often assume. And I think most historians have come out in a lot of different ways and say there's plenty of historians on YouTube who their entire job is to explain how history was actually much more diverse than what's in our history books. But I'm done ranting. I'm sorry. I'm not trying to attack anybody. It's just, yeah. No worries. It's not taken as that. This platform is for this purpose so that we can talk about things, even though if it sounds a little bit harsh, we have to have this conversation. If we don't do it now, then when are we going to do it? Musta oli myös tosi hyvä, miten Felicia toi esille sen, että usein historia kirjoitetaan hyvin suppeasta näkökulmasta myöskin sen, että niin kun, miten mullekin on aina kotona sanottu, niin yleensä se suurempi valta on se, joka niin kuin kirjoittaa sen historian, ja se on se, mitä me luetaan. Se ei ole se koko totuus. Mutta mulla on vielä yksi kysymys. Miten sinä, eli jokainen teistä puhujista, aiotte edistää yhdenvertaisuutta pelialalla, ja mitä sä toivoisit alan muilta ammattilaisilta, kollegoilta tai vaikka tämän tapahtuman järjestäjiltä, että he tekisivät heidän arjessa? Mä ainakin toivon, että Suomessa tehtäisiin tosi paljon yhteistyötä näitä asioita koskien, että olisi semmoinen yleinen linja, mitä kaikki noudattaa. Että ei sitten tule silleen, että jotkut tietyt organisaatiot menee vaikka ihan eri tyylillä ja siellä olettaa nyt tämmöinen tilanne, että siellä olisi vaikka sallittu jotkut tietyt ikävät jutut, mitä sitten muuten ei. Et näkisin sen yhteistyön ja yhdessä tekemisen tosi tärkeänä. Okei,
Joo, ja sitten ehkä just semmoinen puhumaan opettelu. En mä nyt siis sano, etteikö täällä osattaisi puhua, mutta semmoinen hankalista asioista keskustelu myös, koska mun mielestä mä en ole pelialalla itse, mutta mä tutkin sitä ja mulle näyttäytyy se semmoisena, että Suomessa periaatteessa on speksit siihen tosi kohillaan, että ihmiset haluaa tehdä tasa-arvoa ja semmoista meritokraattista systeemiä, että ihmiset haluaa vedota vaikka Demoskeneen ja siihen, että halutaan tehdä tasa-arvoisesti Suomessa ja kaikilla samat mahdollisuudet ja niin edelleen, mut sitten mä kaipaisin tosi paljon semmoista sen neuvottelun ja semmoisen dialogisuuden työstämistä, koska se ei ole jotenkin, tasa-arvo ei ole semmoinen asia, joka tulee vaan valmiiksi ja sitten se vaan on, vaan siitä pitää keskustella ja kehittää jotenkin koko ajan, niin mä mietin, että miten sen saisi semmoiseksi positiiviseksi kehittämiseksi, ettei se ole semmoinen, mihin liittyy häpeää ja syyllisyyttä vaan. I hope that we continue to give marginalized voices a platform, because I think in Finland there's been a lot of really good progress, but I think we are still not having enough people who are considered diversity experts who come from diverse backgrounds. I think we still have a lot of work to do in that field. And I would hope that we would continue to educate ourselves and continue to hire more diverse people for all kinds of roles, not just hiring diverse background people as diversity experts, but having them all over our companies and our teams, because I think that's how we grow. And I would hope that we would start to understand that, again, as I said in the beginning, diversity is more than just having more female CEOs. It goes really deep. And we need to think of it as the complex issue that it is and not just a simple, you know, okay, now we have a woman. Hooray, we won diversity issue. Okei, mä voin lopuksi sanoa, että no, mun mielestä kaikki voisi toimia samalla tavalla kuin tämä henkilö, joka esitti tämän vaikean kysymyksen. Kysy vaikeita kysymyksiä asiantuntijoilta rohkeasti. Mä en osannut vastata, mutta onneksi täältä löytyi pari asiantuntijaa taas tästä, jotka osasivat hienosti vastata. Kysy, älä oleta. I guess that is a very good point to end with. Always ask a question, don't ever assume. And also give others the space to choose whether they want to answer or not. Nahla, what do you think? Should we give our amazing panelists, well, I can give a clap from here. Thank you guys for participating. Thank you for sitting here, spending your precious time educating us. And do you guys have any final words before we let the audience either go or have them ask further questions? Also, can I add to your go ahead. Susie, you mentioned also that you are going to have an event in the autumn. So if any of you guys have public contact information that you would like to leave out, leave, you can do that as well. Miksi mä teen tuon englanniksi? Okei. Okay. Ei mun tarvitse toistaa, kyllä te ymmärsit. Olkaa yes. Hyvä. No. Happy viimeisiä pride. Sanoja. Happy pride to everybody. Joo. Happy pride. Joo, hei, hyvää pride-viikkoa. Thank you. Well, then I guess, thank you guys for coming. Please, any information you want to share, please share it with us. And our audience, if you want to get in touch with our panelists, their names are available to you guys through the Twitch channel. If not, we can add it after the program has ended. Thank you guys for being with us and happy Pride Week. Yes. Kiitos. Hyvää Pridea. Thank you. Bye-bye. Bye.